terve. Tänä aamuna tuli yksin tähän onkipaikkaan. Niin katsotaan minkälainen saalista sitä tänä aamuna tullut vai tulluko mitään. Eilisestähän tuli ihan fileo illalla ne kalat, mitkä emän kanssa ongitettiin. Niin kyllä sitä varmaan lähemmäksi kiloa sitä fileettä tuli siitä. Vesisaje on tulossa tuas. Niin kuin nyt tänä heinäkuuna tuntuu satavan joka päivä muuten, niin on tulossa kohta, mikä on tätä karttaa, niin se reilun tunnin päästä saattaa olla tiellä. Niin. Tuulen suunta on kääntynyt tuonne vähän niin kuin pohjoisen syrjälle, että en tiedä vaikuttaneeko tuohon kalan syöntiin, mutta kohtapa se nähdään. Niin pistän mato-ongen vettä ja sitten toisella käjellä jigittelen. Katsotaan, minkä sitä hämmennystä sitä tullut. Siitä tullut. Pitää yrittää saada tuon mahdollisimman lähelle mahdollisimman liikelle tai tuohon kallion kiinnittää veneen. Tässähän se on ollut se paras kohta just tässä venne alla, missä nyt ankkuri oli tarkoitus ottaa mukaan, mutta tottahan se, kun tämä pää on sama, tämän muotoinen, sama pää kesät talavet, niin sehän se tietenkin unneutu. Aika rajusti on satanut vettä niinku viimeiset vuorokaudet tosiaan, kun tullut kalliolta vieläkin ihan lorisemalla vesi alas. No ei kun vaan kalavehket vetteen. Kaiken järjen mukkaantuu, pitäis tuon tuulen painon minun tänäpänä tätä kallioa vastella. Tähän tuo, vaikka tuone. Aika syvästä hän eilen otti nuo kalat tuossa. Enköhän mietin, onko tässä yhtään kalloa paikalla edes. Oho, no on, sillä näkyy joku heti. En ole tälle uomusta tässä käynyt kerrottukaan. En ole kyllä muutenkaan tässä käynyt hyvin monta kertaa. Nyt vaan innostuin tähän. Vajaa kunnolla. Särkikö sillä niin, että tullo, kun meni vähän lekkeriksi. Ei ole ainakaan kovin iso ahven, kun ei tuu paremmin. Joku ihan onneton säre lurjus on siellä vaan. Se ei ole madonni pois. Persikka. Sitten tämmönen jättimato tää. Nyt se lähti tämä kulkemaan tämä minun veneet tässä. Sitten pystyt jikii tuonne kanssa. Ei sinne pitänyt heittää, tuossa yksi pohjassa, yksi puu. On ollut paras idea, kun tuohon venneen käytän tuohon puurunkkoon kiinni. Tää oranssi se on ollut tässä. Eilähän tuo rupesi parhaiten toimimaan, kun oli joku ahven synnyt tuossa tuon hännän poikki, niin sen jälkeen alkoi jäpimmä oikein sitä tehdä. Yhteen tuosta asti on ja lähden pois. Kello on nyt tasaan 10. Jikki kyllä tärppii joku heti tullut. Noni. Kuka kumma sieltä tullut. Ei tää nyt mikään valtavan suuri on, mutta perkele ja karkas. Eilen ei karannut nostessa yksi, se oli jo toinen heitto ja heti oli aamisella. Ihan toistunne keskipannukarkkeen on, niin kuin sanotta, kalastajapiirilöissä.
heti toin. Nyt tärppäs vähän äkäisemmin. Ui. No ihan nätti ahven tämä. No. Vielä häntä tallella. Pitkistä heitoista, pitkät heitot eivät kuin ajaa hukkoa tässä nyt. Heti tärpäs. No nyt kävi heti, kun ihan tuossa venneen vieressä, kun kellaan pilikitti. Se tumato onkin nyt pyyvä. Mene pois, ampiainen, mene. Jaa, se pitää soottaa takaisin tuohon. Se on se paras paikka, näkyy tuossa. Ne kokkeli, että nyt tuli kovaa tärppi, niin kahtokkia. Tuossa pinnassa lentää pientä kalloa. Tuon kevyesti puokilla. Tuossa helvetisti äsken kuhis tuossa pinnassa pikkunen kala tuossa. Me arvasin, että siihen tuli jotakin isompaa kalloa ajamaan niitä. Otettapas uusiksi. Tuossa. Heti tärppä. Oho. Ei nyt ole niin kova tärppi kuin äsken, mutta siinä on nyt. Tuosta se löytyi se. Tai en minä tiedä, saattaa tähän. Ei niin iso kuin äsken. Mutta kyytti vaan. Siinä se kuitenkin nyt. Siitä sitä nyt varmaan on. Hitto kun ei ollut GoPro äsken piässä, kun tuota. Samasta kohdasta vaan uudestaan tuosta. Enkä aina upota ihan pohjaan. Mato onkin nyt omilla armoillaan tuossa. Tärppäs. Ei ole kolmatta. Ei kun uutta heittoa vaan sinne. Tuo kuhis on ihan tuo pinta tuossa ihan hele. Kato, nyt taas näkyy tuolla. Nyt tuolla meni tuossa se. Joo.
Tuolla kuitenkin tuolla oranssilla jonkun antoi, niin oho, nyt oli kova tärppi, nyt ihan vapaa kerrasta taivutus. Pitää yrittää tuossa pikkukalaparve tuonne just. Nyt siellä joku taas ajaa niitä, kun se näkee aina, kun se tulla tuolle aina. Se semmoisena aaltona etenee tuossa, että noussutu pikkukala tuohon pintaan ja lentää välillä ihan ilmassa tuossa, kun tietysti siellä hirmuinen pakokauho, kun se ahven suuakin uipi siinä parvissa. Äsken iski just siitä tuo isompi. Nyt, oi perkele, miten on nyt? Ui! Ei ollut tämä niin kova kuin äsken, vaan aika kovasti tämäkin kyllä tärpäs. Huhuhuhuhuh. Kuka kumma sieltä tullo? Ihan ahvenen mallia, muuten tässä ei kahtokkaan. On sitä nyt siinä tarjolla. Perkele, häntä lähti, vai se haittoi, se eilen pyyti parempi tuo. Eilen pyyti melkein paremmin tuo, kun ei ollut pyrstöä ensinkään. Pari heittoa heitän tälleen vaan. Olisi nyt tehdä tuossa veneen matkalla äsken. Veneen matkalla olisi pitänyt äsken tehdä laittaa muutama koukku valmiiksi. Enpä tajun. Tuommoisia ahveni, kun sankollisen saisi, niin... Tämä iski taas tästä ihan venneen alta. Pitäisikö tuohon vaihto ehjä matoutua? Ei ole kalliita ollut, no 2,90. Ostinkohan Motonetista tunnin. Nää on niinku... Kannelammelta ei antanut mitenkään erityisen paljon kalloa silloin alkukesästä yritin. Mutta kaikki vähäiset tapahtumat niin oli näissä oransseissa. Oranssin keltaisissa ja sitten ne pienet kalat on edelleen siinä pinnassa. Kaikki vähäisetti tapahtumat oli noissa ja tässä on ollut ihan ehdoton tämä. Minä kokkelin tässäkin sillä yhtenä päivänä vaikka mitään. Voisi se tuo sareen värinen tai tuo muikun värinenkin toimi nyt, vaan vaan tuota. Mene helvetti, ampujainen siitä. Mene pois nyt. En kehto kesken kaiken vaihtanut tuota. Tuosta tuossa ihan alla. Tässä on kiitollinen tilanne, kun tälle pilkittää sen venneen vieressä ja jarru on ottanut täysille ja siihen iskee 7 kilon hauki, niin soronoo. On ollut semmoisessa tilanteessa. Tää on tää UL:llä kalastelu, niin tää on kyllä mukavaa. Pitää keposemmat vehkeet sen hauskempaa. Ja ihme jäämäänkö tätä kalojen näillä sopi ylös. Työmailla niin kaveri lainas minun oliko se toissa kesänä vai viime keväänä, kun se oli vuosittain. Lainas vappua ja ensimmäinen heitto, niin hauki. En muista, oliko se 6,2 kiloa, mitä se oli.
Mie kauhuissani kahden vierestä, tuosta sitä ei jää tuosta minun hyvästä vavasta kuin saavuva korkin pätkä kätteen, mutta kyllä se vaan se haaki siltä ylös suotti. Ahvenet meni nyt nukkumaan. Vielä kun jonkun saisin tuommoisen. Tuossa ihan huttunnanta pientä kallaa. Joka kerta kun minä heitän tuon jigin tuohon. Se osuu keskelle sitä parvea. Se oikein lipaajaa tuo pinta. Nyt rauhallisesti. Ei tämä valtavan suuri ole, mutta en tiedä aikaa topakasti veteellä. Ei tämä nyt ihan pienkkä ole kyllä. Ui. Kohan ei ole isoin. Ei tämä nyt vielä isoin ole. Kyllä tämmöistä aamenta olisi ilo ongittua. Voi jestas. Tuonnekaan turha ehkä heittää minun tuonne kalapaan. Ui saatana, miten kovasti iski nyt! Tuonnekaan ehkä minun turha tuonne, ihan tuonne kalaparville asti heittää, kun kaikki kovat tärpit tullut ihan tässä ees. Tällaiset. Nyt on kova. Vai seuraavaako ne sitten tuolta asti tänne? Ui, että kato, kun ei yhtään tule lähemmäksi. Ei tule edes näytille vielä tämä. Tää ei halua kyllä. Ihan samanlaisia on nää. Mutta niinku eilisestä retkestä niin keskikoko on kyllä merkittävällä tavalla kasvanut. Kahtokkea. Sinne vaan. Se on tuossa määrätyssä kohdassa. Se on tuosta, sanottaanko, että reilu 5 metriä ehkä tästä venneestä, missä se tärppivää. Jotta tulloko ne tuolta asti aina perässä tähän ja tuossa vasta isköt? Vai onko se sitten ihan eri parvi tässä? Ja nuo on tuolla pinnassa. Nuo ei käy tuohon jikkiin. Ne jahtovat vaan sille sitä särkeä salakkoa, mitä eli syötti tuossa. Ja nämä iskö tässä on. Paitsi nyt ei iske. Pohjassa tuossa. Tuo pisti kyllä äsken mukavasti tuo edellinen. Jos mä olisin taitavampi, niin mä varmaan osasin niitä heti tuossa jo. Se nyt siellä taas mosahti pinnassa. Ja nyt tärppäs miula. Ehkä liian kova oli tuo mun vastaisku. Ja taas ihan samassa kohdassa oli tuo. Eikö on tarjottava uudestaan? Joka kerta tuohon samaan kohtaan. Tuonne näköjään muualle heitti. Tuossa. Oin on se parvi. Ui, nyt kun putos vette, nyt jo kyllä tärpäs heti. Heti kun lähti uppomaan, niin samaan tien nykäsi. Olin vähän äkkinäinen niin kyllä tuossa äsken. Joka ikinen tärppi tapahtuu tässä samassa kohdassa. Tänne päin kun se tullut, niin ei iske enää mikään. Taas siellä ajetta. Ei helvetti, se pitää koko ajan aloittua jikiin tuolla. Tuossa.
Noin. Taas asuu keskellä sitä parpeeta. Mutta vielä minä odotan sitä isoa ahventa. Minun jigiahven ennätys, niin 980 rammoa viime keväänä sen Ilomantsista. Silloin Ilomantsissa sallaisessa paikassa, kun jigiteltiin ja sain sen 980 ahvenen. Niin jos ottiin 4 ahventa siitä, niin pieninkin niistä painoi vielä yli 7,5. Semmoista tykitystä, kun alkaisi olemaan. Vaan siinä paikassa oli silloin semmoinen huono puoli, että perkelee. Nyt olisi tuo ahven syönnille se, jossa risuussa kiinnittuu. Uskaltaisiko tuota vettä? Sillä on kohta se toiseksi viimeinen. Silloin se toiseksi viimeinen kohta se jigi, tuo minun huippujigi pohjassa. Näinkö tästä pitää vielä Joensuun lähteä ostamaan irtoa. Näkyy se latvus tuolla veen sisässä, niin kirkas vesi ja nyt kun on vähän tyynempi kuin eilen, niin se on tuolla latvuksessa kiinni tuo jigi. Minä olen aina pitänyt sitä, että tuo mato onkin on kaiken hauski ja paras keino kalastu, mutta kyllä tämän näköjään tämän jigi on kanssa, niin ihan... Minä olen melko myöhään harjoitellut tätä vasta. Meidän takavuusina on ymmärtänyt tästä yhtä mitään, kun se on ikinä kallo. Pikkuhiljaa opetelusta sitä. Ja olen itsekin oppinut. Oli melkoinen aha-elävys on ekan kerran, kun sain tuon tuntumaan tuohon jikkiin, jotta rupesi Huomasin, miltä se tuntuu, kun se ahven sinne tärppeen vai miten se tapahtuu. Tämäkin on vähän semmoista, että tilanteen mukaan pitää mennä. Nyt on muuten yllättävän monta heittoa ollut, ettei tapahtunut mitään. Olisikohan tuossa yrittää sitä säreen mallista? Pitäisiköhän... Mie heitän tämän tuonne. Annan se upota pohjaan siellä. Nyt ei ollut se parvi muuten siinä paikalla enää. Tää vähän seurata pintoa, mihinkä ne mennään. Mato onkin tuolta pois. Tuolla ei just nyt ole käyttää. Kelataan kuitenkin tämä ylös. Minun kauan edes menneellä setä keijolla oli. Se oli innokas ongittamaan. Tätä ei sitä muista kukkaan mun varmaan kuin mie, mutta minulle se jäi mieleen. Sana kesäpäivinä kellu siinä keskusluodella Kanelammella ja Kaleettomallakin joskus kävi ongittelemassa. Ei sillä kukaan muu enää siihen maailman aikaan käännykkään. Mulla on jäänyt hyvin pienenä tyttönä mieleen se, kun olin mukana joskus sillä ongella, että se No tommosia pieniä särkiä, kun niitä tuli. Niin se sitten hakkas ne tuolla... Hakkas siinä vennessä ne semmoisessa pieneksi silipuksi puukolla. Ja sitten se... Onko mulla tiellä säkissä niitä nyt vaan? No, melko eikö hyvässä järjestyksessä nää mun kaikki vehket. Tuossa noita tuon. Tässä on tämmönen uppova pihä. Niin se mätti ne säreet pieneksi silipuksi ja kylvi sillä saunakaaholla tuohon venneympäristöön. Se oli sitä mieltä, että se ahve haistaa sen. Nyt se on tuolla se parvi tuolla pinnassa. Noin.
ne hullantuu kuulemma ne isot ahvenet sitten syömään, kun se, ne tullut kuhisemaan niin kuin hait siihen venneen ympärille. En mie muista, oliko sinä mitään perreä. Ei tämä, mie en kyllä luota. Mie, tuota oranssia olisi ehkä pitänyt vaihtaa pois ensinkin. En tiedä, hitto. Ihan hirmu kuhina. Nyt taas eteni tuonne selälle päin tuo. Miksei iske? Se jiki sukeltaa tietysti liian syvälle tuonne, niin se tuntuu ahmen tuossa ihan pinnassa. Olisiko kyllä pari semmoista heittoa, että antaisi se upota ihan pikku. Oho, nyt oli kovaa tärppi. Ihan tuossa venne alla oli joku. Ihan tuohon pinnassa uittu tuota, yrittää tuota. Tuohon, noin tuohon parveen, sitten tälle. Eipä tuo tehnyt hullua ruskauksia. On ne ahvenet tuossa paikalla, mutta ei tuota. Mistä pilvestä sitä vettä rupesi olevinnan sataamaan? Oho, siinä tärppisi. Noin. Aikamoisia jytkyjä on kyllä tuossa pari. Melasipytyn kanteen, kun verta vanhata ahveni. Niin on tuota hyvää kalloa nyt. Tätähän sitä tultiin vähän niinku hakemaan. Tätä en ole oottanut, että tässä voisi olla. Yksi on kyllä tappamatta, se on tuo ihan viimeinen. Se oli se alaku kyllä melekosta ilotulitusta siinä. En tiedä, pitäisikö huomissa aamulla yrittää vähän aikaisemmin tulla. Pitää tuohon ankkuria itse näkyy tulla narulla tuohon petäjä oksankin. Veneankkuroja, en itse mene siihen. Jatko samalla. Kyllä tuossa jos kaksi heittelijä olisi yhtä aikaa, niin mieluummin, että tuossa saattaisi kyllä tehdä ihan hirveen jäle. Taikka jos Emma jaksaisi aamulla lähteä, taikka Onni kaveriksi tuohon, niin toinen mato ongittaisi tuossa ja toinen jikiittäisi. Niin sitä saattaisi vaikka saada kalaa. On ollut vähän jäissä mulla tämä videoihin teko nyt viime viikkoina. Oli se kevät, kun niin paljon tuli tehtyä, niin vähän tympäsi. Tai ei tympäsy oikeastaan, mutta oli vähän takki tyhjä tähän hommaan. Ja nyt yrittää taas vähän tehdä näitä kaikenlaisia juttuja. Olen tuossa yrittänyt tehdä tietokoneella mehtoaiheita ja tämmöisiä, mutta ne on aina niin pitkällisiä projekteja, että se valmistumisvuosi voi olla 2039, ja minä olen siihen mennessä jo kyllästynä siihen aiheeseen tai siihen videoon, niin minä olen saattanut hävittää sen. Niin kuin sille aamahommalle kävi aikana, että melkein valmistuotos hävisi. Onnistuin sen vielä tallentamaan vahingossa. Pitkä juttu, en jaksa sitä selvittää sen enempää, mutta se meni ihan hukkaan silloin. Niin. Ei ehkä meikäläisen kannata yrittää hirmu kunnianhimoisia juttuja tehdä. Nämä on nämä kötöistelyvideot kaiken parraita. Nämä on tullut tehtykin loppuun asti. Tuo pitää punnita ehdottomasti nuo isommat ahvenet kotona. Niin, kun minä seuraavan videon joskus tien, niin minä siinä ilmoitan paljon sen painon. Julkaisen sen. Minä tuon kyllä julkit teille sen painon sitten. Niin. Mä annatte lähettää hanhen rengastuksia. Katsotaan, onko siitä mitään tehty. Ne on monena vuonna yrittänyt tehdä mulla. On sitä materiaalia kertynyt siis
satojakin kaatavuja tietokoneelle sitä hanhihommua tuonne, mutta suuri yleisö ei oikein ymmärrä sen pieleen eikä käsitä sitäkään hommaa, niin mulla on vähän jäänyt jäihin se. En ole sanonut ikinä tehty niistäkään mitään ihmettä. Mutta katolle, jos minä huomenna käyn täällä kalassa, niin eiköhän tästä joku elokuva taas tehdä. No, mutta muistakkehan tykätä ja tilatkee kanavaa ja kaikkea tämmöistä. Niin. Meillähän kotiin nyt puhkaisemaan kaloja. No, terve!